Rohkea tuli. Vuotsu ensimmäisenä. Ja mä luulin, että sä et ollut yhtään rohkein näistä, mutta sähän olit oikein niinku... Tuli toinen. Kyllä kun ihania. Ja mun vähän auttanut tuolta häkistä ulos. Kun ne tulee kaikki yhtä aikaa, niin... Näytätkö Esko auttaa sua? Esko auttaa. Ota. Oi kun te ootte kasvanut. Oi. Noin. Niin suuttittekin oli sinne. Noin. Ja sitten... Ja minä vaan vetkyttelen tän. Noin. Joo. Hei, Justiina tulee sieltä. Terve. Tule vaan. Eihän oo moksiskaan. Emä menee. Se pieni. On. Joo, se ihmettelee mikä Mä se syön tätä lumikokkaria tässä. Ei sitä ehkä kannata syödä ihan hirveästi sitä. Tää on enää tätä. ihmeessä. On ihan niin. No jaha, sekin pisus. Hyvä. No. Oppii pikkuhyrjö niin monta läikkää. Ihan tärisee, kato toi Joo. yksi. Toi vaan vetää lumikokkarilta naamaansa ja... Oi, onko kiva, että sait vauvan tulos? Ei mitään linssulkeita ainakaan. Joo. Otatko tää? Jättää toi sisälle ihan kohta. Lähtääkö käymään sisälle? Kato. Takapuolta vaan näyttää eikä. Tämmönen maailma teitä oottaa sitten, niin oottaa. No niin. Joo. Varo Susanna on ihan siinä. Siellä on sun kaveri. Ja emäkin on oikein antaumuksessa. Tolla lailla sitä sitten No pitää niin. ison. Ja varpaat jää. Ihmeessään on, mikä tää tämmönen valkoinen on. Joo, mitä tää oikein on? Mikä se? Joo, kyllä voi olla Ei mekään olla paljaisella näin kauan. Ei. Pahnan pohjimmainen. No joo. No joo, olette suloinen. Nyt rupes repimään sun kenkä. Joo, sun tarisee ihan. Jaha, joku syö mun kenkää. Niin. No niin. Lähdetään retkelle. Lähdetäänkö me retkelle? No siinä. Kato kun se leikkii kameralla, kato. Oi ku ihana. Tää tarisee täällä. Oli aivan hirveesti. Onneksi meillä Sä voit tuoda sen sisälle. Tuksi me nostan tun. Joo, noin. Oi, Lukka on ihan jäässä. Joo, se on painaa. Montaks niitä nyt on siellä? Täällä on yksi. Täällä on yksi linssilude. Täällä on yksi. Sitten mä haen ton viimeisen. Annika voi tuoda.